1-0. Karin. 2-0. Vaihto 1-2. Tasan 2. Vaihto 3-2. Piste. 4-2. Kaks. Karin. Vasemmalt. 6-2. Piste. Vaihto 3-6. Neljä 6. Vaihto 7-4. Vaihto 5-7. Karin. Vasemmalta 6-7. Vaihto 8-6. Vasemmalta 9-6. Vaihto 7-9. Karin.
Vaihto 10-7, eräpallo. Piste. Erästeen kordille 11-7, 90 sekuntia. Teenkordi johtaa 2-0. Viistoist. Kolmas erä. Steenkord johtaa erissä 2-0 ja syöttää 0-0. Vaihto 1-0. Vaihto 1-2. Vaihto 3-1. Vasemmalta 4-1. Vaihto 2-5. Väärin 3-5. Väärin, kiitos. Vaihto 6-3.
7-3. Vaihto 4-7. Pallo. 4-7. Larin. 5-7. Vaihto 8-5. Vaihto 6-9. Otetaan left-pallo. Oikea puoli, Atte syöttää 6-9. Seitsemän yhdeksän. Vaihto 10-7, eräpallo. Erä Korhonen 11-7, erä Stenkordille 2-1. Viistoista. Aika. Pelataan 4. erä. Stegor johtaa 2-1. Korhonen syöttää 0-0.
1-0. Vaihto 1-2. Tasan 2. Oikea puoli, 3-2. Vaihto tasan 3. Vaihto 4-3. Kue sitä palloa. Vasen puoli 5-3. 5-3. Vaihto 4-5. Vasen puoli, tasa 5. Vaihto 6-5.
vaihto tasan 6. Vaihto 7-6. Vaihto tasan 7. Vaihto 8-7. Vaihto tasan 8. Värin. Vaihto 9-8. Vaihto tasan 9. Piste. 10-9. Eräpallo. Vaihto tasan 10, pelataan kaherolla. Vaihto 11-10, eräpallo. Vaihto tasan 11. Värin. 12-11. Erä ja ottelupallo. Thank you.
16. Vaihto 13-12. Erä ja ottelupallo. Vaihto, tos on 13. Vaihto 14-13. Erä ja ottelupallo.